Moikka! Minä olen mukana Follow Farmerin 3. tuotantokaudella. Tervetuloa seuraamaan minun kasvukauttani. Mä olen Ilmari Hunsa Nousiaisista. Viljelen 240 hehtaarin kasviviljelytilaa ja siinä ohessa samalla myös noin 100 hehtaaria metsätaloutta. Ja ollaan Hunsan tilalla, jota olen viljellyt 2014 lähtien. Mun tila sijaitsee tässä lähellä lounaisrannikkoa ja tyypillinen maalaji mulla on hietasavi. Sitä on varmasti eniten. Ehkä tässä viime vuosina on tullut opittua se, että vedestä varsinkin alkukasvukautena on erityisesti pulaa, niin sitä myöten myös syyskasvien viljely on mulle kasvanut suurin piirtein yli puolet pinta-alasta. Minulla yleensä on jonkinnäköistä viljelykasvia kasvussa, syyskasveja. Tälle omassa toiminnassani ehkä tyypillistä on, että mulla on aika monipuolisesti eri muokkausvaihtoehtoja käytössä, että mulla on ollut ehkä sillä mottona, että on kivampi olla työkalupakissa enemmän työkaluja kuin yksi ja sieltä otetaan aina sit sopiva olosuhteisiin, mitä ikinä tarvitaan. Ja ehkä sillä mulla on ehkä erikoisinta, että periaatteessa mulla on 3 eri kylvökonetta, 3 eri kylvötapaa. Että on ihan tavarin kylvölannoitin ja suorakylvökone ja sitten on tarkkuuskylvökone ja sitten on striptil-kylvökone tai striptil-muokkainen ja niillä sitten koitetaan kasvusto perustaa aina sopivalla tavalla, mikä kulloinkin on sopivaa. Ehkä mulle ainakin viljelijänä on parasta ja mukavinta aina uuden oppiminen ja koittaa etsiä uusia keinoja, uusia juttuja pitkin poikin jopa maailmalta. Ja itsellekin niin viime vuosina niin täsmäviljely on pikkuhiljaa askel kerrallaan tullut mukaan ja sitten riviviljely on koitettu entisestään jalostaa eteenpäin useammille kasvilajeille kuin pelkästään sokerijuurikas. Öljykasvit käytännössä mäkin on tullut tarkkuuskylvettyä ja niitäkin hoidetaan riviviljelynä ja näin. Sitten välikasvia ja se on semmoinen mielenkiinnon kohde kanssa, että koitan maksimoida esikasvihyötyjä seuraavalle viljelykasville, niin erilaisia välikasveja on tullut kokeiltua. Mulle itse kasvinsuojelu on yksi keino. Työkalupalkassa hallita rikkatorjunta ja tautitorjuntaa ja ravinnepuutoksia ja kaikkea. Ja mulla on varmaan kasvinsuojelussa semmoinen motto, että mieluummin oikeaan aikaan kuin pyrkiä vähentämään ruiskutuskertoja. Että mä en ehkä kasvinsuojeluruiskutuskertoja niin pelkää, mutta mä monipuolisesti käytän kyllä kasvinsuojelua työkaluna kohti hyviä satoja. Ja kiva olla mukana tässä Follow Farmer tuotannossa mukana ja toivottavasti katsojat tulee näkemään mun kautta, että millä eri tavoilla voidaan kasvustoja perustaa, erityisesti kylvää ja muuta. Että varmasti tulen näyttämään, miten tarkkuuskylvö ja riviviljely ja toi mun striptil ja kaistamuokkaus, miten se konsepti toimii ihan alusta loppuun. Ja ne on varmaan semmoset, mitä tulen näyttämään ihan varmasti, miten ne hoituu. Ja kyllä mä koitan varmaan joitakin täsmäviljelysovelluksiakin vähän esitellä, miten niitä tulee hyödynnettyä missäkin vaiheessa. Eiköhän tästä päästä alkuun ja lähdetään katsomaan mun kasvustoja tonne pellolle. No niin, ensimmäinen pysähdys peltokerroksella on syysvehnä ja ollaan tällaisella lohkolla, jossa on nyt sit toteutettu tätä mun kaistaviljelymenetelmää nyt perin pohjin, että siinä näkyy mun viimevuotinen syysrapsin sänki, joka on ollut tarkkuuskylvetty syysrapsi ja sit minä tähtäilin kepsillä ajani tänne väliin nyt sitten kaistamuokattu sitten syysvehnä kasvusto. Tässä on siis Iparra-lajiketta ja niin kuin viime syksy oli märkä, niin tämäkin on suoritus ei ollut kuivimmasta päästä ja vähän myöhään kylvettykin syyskuun loppupuolella muistaakseni. Ja oli niin märkä, että syksyllä ei tehty mitään toimenpiteitä ruiskulla, että tästä lähdetään siinä mielessä ihan nollasta. Että tämä alkaa niin sanotusti varmasti jonkin tapaisella kasvusäädöllä ja rikkatorjunnalla hyvin todennäköisesti. Ja ihan lähipäivänä tullaan ensimmäinen lannoituskin tekemään kasvustoon. Joo, Ilmarin kanssa juteltiin. Tää on erinomaisen näköistä syysvehnää ja tässä on aikaisempana esikasvina ollut syysrapsi ja sitä kautta täällä on saunakukkapainetta ja sitä kautta on annettu nyt
ohjeeksi, että mahdollisesti voisi käyttää Tuuler Heavyä rikkakasvien torjuntana. Että se on erittäin tehokas ratkaisu siihen, vaikka se olisi isompaakin kuin täällä pellossa näkyy. Nyt ollaan tultu mun syysrapsilohkolle ja täällä mun syysrapsi on tiettävästi hengissäkin ja jotakuinkin ja se näyttää tällä hetkellä tältä keväällä. Joo, se on hyvän näköistä sinällään. Oletko tehnyt mitä kasvinsuonekäsittelyitä syksyllä? Kyllä syysrapsille joutuu syksyllä tekemään aika paljonkin. Että ensiksi on ollut rikkatorjunta ja putisantopilla ja sitten korrensäätöä 4 lehtiasteella Juventuksella. Just, niin on saatu kasvupiste pysymään alhaana. Kyllä. Niin, sulla on tosiaankin monipuolisesti erilaisia kasveja. Mitä sulla on tänä vuonna kaikkea kasvussa? Mulla on 8 eri kasvilajia. Syysvehnää, ruista, tätä syysrapsia, kauraa ja kuminaa, ruokahernettä ja sokerijuurikasta ja uutena vielä korianteria. Se on monipuolinen. Siitä saa hyvän viljelykerro aikaa. Väkisinkin. Joo, joidenkin silmään tämä syysrapsihan voi näyttää aika rajulta, että olisi ihan kuollut, mutta tää kun paljastuu keväällä, niin haju on jonkun mielestä myös kaamea, mutta ei se välttämättä sitä sano, etteikö tämä hengissä ole. Ja sitten jos tän halkaisee, niin täältä pitäisi löytyä vihreä kasvupiste. Eiköhän tämä hengissä oli ihan vihreä kasvupiste tuossa peukaloiden vieressä. Aha, sitten tultiin viimeiselle peltokerrospysäkille. Tässä on syysvehnän sänkeen viime syksynä myöhään lokakuun ensimmäisenä päivinä kaistamuokattu peltoa ja samalla on kylvetty myös vähän välikasvia ja muun muassa ruista ja apilaa ja lupinia sen sellaista. Ja tarkoitus on tänä keväänä kylvää näihin olosuhteisiin sokerijuurikasta. Minua itsekin vähän jännittää, kuin se tulee tapahtumaan ja onnistumaan, mutta yritetään nyt saada sokerijuurikas kasvuun näissä olosuhteissa. Kiitos tästä ja muista seurata Follow Farmeria. Minä olen siellä ja tulette näkemään, miten tämänkin pellon kanssa käy.